tai siinä. Päivi sotkee part 1100. Senkin osan voisi tehdä sinne sivustoon, että Päivi sotkee. Mut Siivon. Äsken lempi nuolisi. Niin nuoli. Mielisteli. Se varmaan ajattelee, että tää on mun äiti. Mut se voi olla tänne alla, kato. Tässä on kivi, niin vasti ei. Tää. Ei kun se on kiinni siinä, se on sitä... Ei kun olisiko tässä joskus ollut, mitä jos se rumpu tuolta onkin tästä? Niin. Se olisi saman pituinen. Juu, niin mä Ja siis kato, kun Janne on saanut näitä. Ja ne on just tämän takia, että se kulkee vesi läpi. Joo. Ne pitäis vaan enemmän asennella, mutta ei oo kere. Tässä on helvetinmoinen kivi. Mut se toinen ei saa ajaa molskottia enää yhtään. Jolle ei aja rumpuja eka. Niin tästä on tykkäämä. Niin mun on helppo vaan ottaa videoa. Se on jossain tässä kohtaa. No, mä tiedän, se on tässä näin. Mä jahan käden. Tässä on siinä. Se on tässä, mutta tässä on kauhea kivi siellä. Tässä on